Hellurei, tervestä vaan kaikille. Nyt oli kyllä outo videoaloitus. Ai ettien, että Keski-Suomessa taas pärähtää parikymmentä raatia pakkasta. Ei menoa, kuulkaas haittaa, ei pätkän vertaa. Lähetään vähän kelkkailemaan ja ihmettelee vähän maailman menoja. Alkaa pikkuhiljaa päivä jo hämärtää, tammikuussa ei ihan hirveesti oo tätä valoa meinaa. Ei oo tainnut kukaan vielä ajaa tänä talvena täältä. Kokeillaan vähän tampata tänne uraa. Niin hyvin ollut pakkasta nyt, että on maa ainakin jäässä jo. Ei oo kyllä ihan vielä unelmakelit. Oi. Tässäkään ei oo sillä lailla mitään pohjia, kun ei oo tänä talvena vielä taidettu ajaa, niin vähän hankalasti menee. Hankalasti menee nää reitit täällä. Miten se tuntuu, että toi kelkka sukeltaa koko ajan tonne toiselle puolelle? Tätäkin kun ajelis tämmöstä uraa, niin kyllä tulisi aika paljon parempi, kun se olisi jonkinnäköiset pohjat. Ne on täällä lunta sillä ihan tarpeeksi ja maa jäässä, niin ei kolise, mutta kun ei ole tässä kukaan tainnut ajaa, niin ei täällä ole minkäännäköistä reittiä. Ei minkäännäköistä reittiä. On aika erilaista tää kelkkailu täällä etelämmässä, kun sit tuo pohjoisessa. Tuli Levillä käytyä kelkkailemaan, mutta kavereille ei ollut kelkkoa, niin en mäkään siellä hirveästi ajanut, kun aikamoista patikkoa oli siellä. Meinais olla talve eka jumi siinä. Hitsi kun mä en nyt en tiedä, että mun mielestä tästä näyttäis, että menee niinku ura. Mut kun en tosiaan nyt tiedä. Ei sano, että ei tuo ainakaan kylmä tässä hommassa. No niin. Tämmöstä tää on tää alkukauden kelkka. Aina pitäisi olla sahat ja kirveet ja muut mukana. Aina kannattaa olla työkalut ja kaverit mukana, kun jos sattuu tämmösiä paikkoja, niin täällä sitä saattaa sitten olla tota aivan skutsissa itekseen. Mä menen tosta tän puun alitte. Nätisti. Näin. Kyllä siitä kun karisee ne lumet, niin nousee takas pystyy. Vitsi, täällä on paljon kantoja. Vaikeita nyt on sanoa, että mistä kohi se reitti tarkalleen ottaen menee. Että hukkasin reitin. Ei varmaan auta, kun jatkaa matkaa sinne suuntaan, mistä muistelee, että tää on joskus mennyt tää reitti. Täällä menee näitä vanhoja metsäkoneen uria, niin muistaakseni sit menee tästä se reitti. Nyt voin sanoa kyllä, että mulla ei ole tällä hetkellä mitään aavistusta, että kumpaan suuntaan kannattaisi mennä. Tonne voisi periaatteessa mennä. Näyttäisi, että siellä olisi joku vähän aukeampi paikka. Siis tossakin menee niinku kelkan jäljet. Voiko se nykyään olla, että tänä vuonna niin saa sitten ajaa tossa. Nyt haisee lasit ihan pakokaasulla. Mitä ihmettä? Mut tästä on selkeesti mennyt useampikin kelkka. Voiks tää nyt olla sit sitä virallista reittiä? Yeah.
Nää vähän jänskiä lähtee itekseen kylmällä kellillä pimeäseen tutkiin, mutta onneksi tossa menee teitä aika lähellä. Vaikka menis kävelyhommiksi, niin ei oo ihan maailman loppu kuitenkaan. Morjesta pöytää, mahtavaa sunnuntaita kaikille. Täällä sitä kelkkaillaan skippaduulla, hyvin tuntuis perkaavan. Keli on aika kireä, tämmönen parikymmentä pakkasta, mut mukava ajella. Ollaan Keski-Suomen reiteellä. Vähän pienempää pätkää ei ole lanattua tai muuta ja vähän on reitit hukassa, mutta onneksi on lisävalo keulassa ja lämpimästi vaatetta päällä, niin tarkenee. Erittäin makoisia hommia voin sanoa. Pakko postoilla Instaankin välillä. Mä voin sanoa, että niin mulla on tosiaan tää GoPro Hero 12 käytössä ja tässä on tää Enduro-akku, niin en mä tiedä kauks mä oon kuvannut, mutta akku on vieläkin yli puolet jäljellä. Eli mä luulen, että tänä talvena niin helpottaa vähän noita kelkkailukuvaushommia ja muuta kuin tota, ei jää ainakaan akusta kiinni, etteikö pystyis kuvaamaan. Eli aikaisempina vuosina aina kelkkavideon kanssa on ollut ongelmia, kun GoPros on ollut harvinaista ja harmillisen huonot akut. Katsotaan, päästäisikö me tässä ympäri jotenkin fiksusti ilman, että me jäätäis hirveesti jumiin. On sen verran vähän lunta, että pakilla menee vielä nätisti, mutta aika yleensä en suostele pakin käyttämistä, jos on yhtään enempää lunta, kun sehän käytännössä tarkoittaa vaan, että se imasee itseänsä sinne sit sillain, että siellä sitä sit ollaan. Ja älkää myöskään pitäkö ajolaseja tossa kypärän niin kuin leukaosassa tai sit tossa yläosassa, vaikka haluisitte meinaa. Mulla ne olisi ylhäällä äsken, on nyt niin iässä, että ei meinaa nähdä pihalle, mutta joo. Mulla olisi hallilla lämmitettävällä visiirillä oleva talviharrasteluun tarjotettu kypärä, mutta harmillisesti se on vähän liian pientä kokoa. Joko kypärä on kutistunut tai mun pää on kasvanut. Että siinä on semmonen pieni ongelma. Mut joo, kyllä tää niinku Keski-Suomen kelkkailu eroaa aika paljon siitä pohjoisen kelkkailusta, mut on tääkin ihan hauskaa hommaa. Et mikäs tässä ajellessa ja kruisaillessa? Sen kun vetää vaan. Toivottavasti ei oo kiviä täällä. Mihin mä nyt oon menossa? Ei meinaa nähä enää mitään. Jos vaan ottais sellasii kunnon kelkkareissuja, niin sais kunnolla kiitos. Oho, kattokaa. Ja ne on tullut, lähti mukaan vähän tämmöstä heinää. Heinää lähti mukaan. Jos ajolasit ei ois näin jäässä, niin olisi pystynyt ajaa vähän pidempäänkin, mutta no, tääkin oli ihan hauska lenkki. Edelleenkin on tankki täynnä. Tää 600 etekki on todella polttoainepihi, niin ei juuri sitä bensiiniä vie sitten. Kiitos videon katsomista. Yläpaikku videolle. Kommentti alakertaan. Kerro, minne päin Suomeen pitäisi tänä vuonna tulla ajelemaan. Mieluusti vähän leveämpää lanattua reittiä. Se olisi makeita eikä tuommoista enduropaanaa, mutta kyllä toikin nyt menee pahemman puutteessa. Ei mulla muuta. Se on moro.